Nyt on julkaistu FIFA 19 pelin ensimmäinen traileri. Mä oon kerran kattonut tän traileri ja kieltämättä näyttää aivan upealta. Nimittäin EA Sports on nyt siis hankkinut UEFA Champions Leaguean oikeudet. No siis ennen ollut PESillä eli Pro Evolution Soccerilla. Ja tää tarkoittaa sitä, että nyt kun ne on FIFAlla, niin kuin EA Sportsilla on aivan järjettömästi valtaa nyt niin kuin tehdä kaikkia uusia juttuja tuohon FIFA 19 peliin. Ja tää kuulostaa niin musta aivan mahtavalta. Tässä videossa mä vähän höpötän tosta Mestarien liigasta, en hirveesti, sillä Snipux on tehnyt tästä jo aika kattava video. Mä jätän kuvaukseen niin kuin linkin siihen videoon, että voitte käydä senkin sitten tämän videon jälkeen katsomassa, jos haluatte. Mutta ennen kuin mennään itse videoon, muistakaa tykätä videosta, muistakaa tilata mun kanava ja muistakaa mennä seuraamaan mua Instagramissa @officialtande nimellä mut löytää sieltä. Tässä videossa tullaan siis käymään toi traileri läpi. Me näytetään niin kuin pienessä pätkissä. Sitten mä vähän niin kuin siinä välissä jotain niistä höpötän en paljon, että tästä ei tule mikään pitkä video. Ja pistäkääpä ihan vaikka sen kunniaksi tykkäystä tälle videolle, että tuota FIFAan saapuu tää mestariliiga, koska se on niin kuin aivan mahtava juttu oikeesti. Mutta pidemmittä puheitta voitais oikeastaan mennä kattoo vähän sitä traileria. Quando eu era criança, sempre sonhei em tornar-me um campeão. É preciso determinação e vontade de vencer. Até mesmo nos momentos mais difíceis, tu tens de continuar a acreditar. Esta é a tua oportunidade de te mostrares ao mundo. Tu és um campeão. Nyt on katsottu pieni pätkä tosta trailerista ja mun mielestä näyttää aika siistiltä. Jälleen siis pelin tähtenä on Cristiano Ronaldo, joka myös oli FIFA 18 se päätähti. Kyllä. Ja tossa vielä toi niinku kansi, jos sitten on vielä tätä nähnyt tämän pelin kantaa. Elikkä Ronaldo tossa vähän niinku selitteli niinku tavallaan omista unelmistaan portugalin kielellä. Tossa on sit totta kai myös englanniksi tekstitykset. Näytettiin muun muassa noita Rollen aikasisteja nappiksi ja sit siinä vilahti muun muassa Pep Guardiola ja muitakin Manchester Cityn pelaajia. Et siistiltä näyttää, mutta jatketaan. Mun mielestä tässä trailerissa on tosi siistiä se, että tossa taustalla soi koko ajan toi UEFA Champions Leaguean toi hymni. Toi on vähän niinku tommonen niinku remix oikeastaan tossa taustalla, mutta se niinku kuostaa todella siistiltä. Ja nyt tossa näyttiin muun muassa De Bruyne ja jälleen noit Cityn pelaajia. Mut niinku mä sanoin, mä oon jo kerran nähnyt tän trailerin. Et kohta tulee kans yksi aika merkittävä pelaaja mukaan. Kyllä vain, Neymarhan sieltä tuli ja vähän tuli oikein kylmät väreet kattelessa. Ihan oikeesti mun mielestä siis toi hymni, toi remix tosta hymnistä, ja toi on siis jotenkin vaan tosi siisti traileri, tosi hienosti niinku toteutettu ja tälleen. Ja toi on siis vasta ensimmäinen traileri tästä pelistä, että lisää on niinku tulossa materiaalia ennen kuin itse peli saapuu markkinoille. Mut odotan todellakin tota peliä todella paljon, siis hype jotenkin tohon on nyt täysin eri, mitä mulla oli silloin, kun FIFA 18 näitä trailerit tuli. Koska toi näyttää jotenkin todella siistiltä. Siis toi Mestarien liiga, se on jotenkin mun mielestä aivan järjettömän siisti juttu, että se tulee FIFAan. Mä oon tehnyt mun kantani selväksi tästä jutusta, mitä mieltä te ootte. Ootteko te hypeis siitä, että Mestarien liiga tulee FIFAan? Pistäkää tonne kommentteihin, mitä mieltä siitä. Ja muutenkin, odotatteko tätä peliä ja tälleen, aiotteko te ostaa sen? Mä aion totta kai, se on vähän niinku tän kanavan idea, FIFA ja muutenkin jalkapallo, niin totta kai. Ja niin muistakaa tykätä videosta, muistakaa tilata kanava ja muistakaa mennä seuraamaan mua Instagramissa. Nyt olisi aika lopettaa tämä video. Varmasti on tulossa lisää FIFA 19 matskua tässä jossain vaiheessa. Todella siistiltä näyttää. Muistakaa vielä pistää mielipiteitä kommentteihin. Se olisi mun puolesta moi.